Joksen matkassa ja sieltä oli Kyrinen väärinpäräntä. Neljä nousevat kärkeen, mutta myös hyvin Ekranan kaksi ja Ekranan kolme, Emma-Siiri Juntunen. Ja radan yksi, radan kaksi, Sonny Purola siirtyy tuolla tarteessa, joka tullaan loppusuoralleen selvästi johtoon. Sitten radan kolme, Emma-Siiri Juntunen ja Milla Tamma. Ja nyt kannustamme Sonny Purolan ylivoimaisen ensimmäisen radan. Voitto on pois, että näyttää tässä vaiheessa nousevan radan neljä. Kyllä kannansa kolmas, Emma-Siiri Juntunen, sitten radan viisi, Anessa Kitzner ja